Herra jestas, mikä sade tuolla ulkona on. Kattokaa. Höh, eli ei ainakaan pihahommia tänään. Mä kävin semiajois nukkumaan, että tänään ehtii tehdä kaikkea ja että saan univelat nukuttuu pois. Ja todellakin nukuin univelat pois, koska mä nukuin niinku 12 tuntia. Heräsin niinku vähän ne 12. Nyt tulee niinku vettä, kun saavista kaatas. Hyvää kesää kaikille. Pitäis äkkiä nopea sieltä keittiökin. Mitä tää on jotenkin koko ajan sotkunen? Äkkiä nopea keittiö tuosta. Mulla oli ihan sairaan kiva juhannus. Oltiin pienellä porukalla meidän mökillä. Siellä oli minä, sitten Arttu, Artun paras kaveri Jesse ja Artun tyttöystävä Ella. Ja oli kyllä hauskaa. Ihan sika hauskaa. Mitä helvettiä? Oikeesti? Mitä tää tulee sieltä räkää? Mä tulen aina taakse kokeillaan näin. Ellaakin pyynnä. Ja varmaan tota... Pitäisikö meidän irrottaa nää narut? Ei. Ollaan kuvaa, tässä. No kuvaa. Ja osaat sä irrottaa ne varmasti? No joo, ihan varmasti. Teillä pieni sitten narustitkin, ettei se lähe. Let's go. Nosta moottori. Varo sinun se naru, se katiskan naru. Nosta moottori vähän ylös. Noni. Mitä sä käyt neuvomaan mun? Et ois varmaan nostanut muuta. Noni. Mä otan luotan näin. Miks tää ei toimi? Hyvin kyttää. Nyt sä laskit sen alas. Mä just sanoin, vittu. Koke nyt. Ei se jaksa lähteä. Ei se jaksa. Jännä, että olisi ihan vampalla. Hirveästi hyttysiä. Tuli hirveä ukkonen ja mä yritin ottaa videoita niistä salamoista. Lopetat videokuvaamisen, niin syö, että mä lähtän. Luultavasti. No niin, nyt mä lähtin. Mitä? Ei oikein. Lopeta. Ei mä kai. Mä lähtin. Ja mä oon vielä valmiin tässä. Ja koetin kanssa ottaa seuraavan päivän aurinkoa, mutta mulla oli jostain syystä ihan hirveä paha olo ja päätä särki, niin se ei ollut kauhean mukavaa. No mut mites vene? No joo, ei saatu venettä juhannukseksi järveen, mut mennään siihen vähän myöhemmin. Siellä se on edelleen pihalla. Kyllä se siitä. Ei hätäillä. Kesä on vielä jäljellä. Ja mun lomakin on vasta tulos, hei. Ihan sikokiva mennä reenaamaan. Nyt on jotenkin hyvä fiilis tähän hommaan. Mä oon aika semmonen fiiliksen mukaan reenaaja, että jos ei huvita ja on kaikkea muuta, niin sit tehdään kaikkea muuta. No kun mun reenaaminen on niin kauhean tavoitteellista, pääasia siinä on vaan se hyvä fiilis, mikä siitä tekemisestä tulee. Et tietysti ois ihan sikakiva reenata 5 kertaa viikossa ja jotenkin tavoitteellisesti parantaa tuloksia. Mut sit se on taas pois niin monesta muusta asiasta, niin parempi, että ottaa vähän kaikkea kuin pelkästään vaan yhtä hirveästi. Ai saakeli, tuolla on yksi kaljatölkki, joka pitää tommoset ärsyttävää ääntä välillä. Nyt se lopetti taas sen. Hitto, et kolisee ja särisee ärsyttävästi. Nyt se on taas hiljaa. Reenaaminen on kyllä paras tapa itselle nollata pää. Mä oon ai miettinyt, miten ihmiset nollaa pään alkoholilla, koska
se ei vähennä mun päästä ajatuksia, vaan se vaan lisää niitä. Et jos mä haluan olla hetken ajattelematta yhtään mitään, sit pitää vetää kunnon reeni. Keskittyy vaan siihen tekemiseen. Mut sit jos juot alkoholia, niin... no se on semmoista. Joo. Niin, plus että siitä alkoholista tulee vielä krapula, niin seuraavan päivän vähän ehkä ahdistaa tai muuta, niin kyllä pyörii päässä kaikenlaista. Et ei se kyllä nollaa mitään. Eikä mä ikinä osannut niinku juoda vitutukseen tai suruun, koska se vaan pahentaa oloa. Et aina jos juon, niin mä juon sen takia, että mulla on kivaa, eikä siksi, että mulla ois kivaa, tiettekö? En mä tiedä, mut ihmiset on erilaisia. Olin jotenkin niin keskittynyt tohon reenaamiseen, että ihan vasta reenin lopussa huomasin, että eihän mulla ollut edes musiikkia päällä. Vähän soutelin ja tein kaikenlaista ja sit loppuu vähän maastavetoja. Tulipa hyvä fiilis. Oikeesti. Kannatti käydä. Mulla on nyt ostoslistan mukana, että nyt kun kertoo ollaan Lappeenrannassa, käydään sen vähän ostoksilla. Kynsiliimaa. Uunilamppu. Leivontatarvikkeita, koska mä haluaisin leipoa nää tarvikkeet. Tai siis leivontatarpeet. Tuumaisia työkaluja. Siis, no joo. Tuossa venettä rassaillessa huomasin, että olisi ihan kiva, että jos olisi myös tuumaisia työkaluja eikä vaan millisiä, koska tuumasethan on just niinku 2 millisen niinku välistä. Niinku et jos tarvitset jonkun työkalun, niin siihen ei käy 13 eikä 14, vaan se pitäisi olla just siitä välistä. Nyt mä en tiedä, pitäisikö mun ostaa niinku niitä kiintoavaimia, lenkkiavaimia vai sit sellaisia niinku hylsysysteemejä. Et vissiin niinku kaikki pitäisi olla, mut no käydään kohta kattelemaan. En mä tiedä, pitää varmaan googlettaa myöskin vähän, että ostanko mistä. Mut lähdetään nyt ensin vaikka mä Iso-Kristiinas, mä käyn ostaa sitä kynsiliimaa. Koska siis, olisin juhannuksena, kun oli pitkät vapaat, halunnut laittaa ihanat kynnet. Semmoset ihanat, kauniit tekokynnet. Mulla oli kaikki geelilakat ja uunigrillit ja kimalteet ja uunigrillit. Kynsiuunit. Kynsigrilli, mikä se nyt on? Tiettäkö? Siis se geelilakkojen kovetin systeemi. Niin mulla oli kaikki mukaan mökillä, että mä teen itselleni kivat juhannuskynnet, mut hittolainen, eihän se kynsiliima tullut ulos sieltä purkista, että en mä saa niitä kynsiä kiinni mun kynsiin. Et nyt mä käyn ostaa jo valmiiksi sitä kynsiliimaa, että jos tulee vaikka joku mahdollisuus jossain vaiheessa, että voisin laittaa taas kivat kynnet, niin sit on liima. Mulla tosi harvoin on mitään kivoja kynsiä, kun ei oikein voi pitää, mut joskus on kiva. Lempikesäjuoma. Aina. Miten mä oon taas yhtä ajatellut tätä, että mä menen ostoksille reenaamisen jälkeen ja sit mä oon nyt täällä ihan hikisis haisevissa vaatteissa ja reenivaatteet päällä ja näytän ihan kauhealta, mut ihan sama. Mä suunnittelin ite tän ja sit mä en yhtään varautunut tähän. Well, that's my life. Koska siis tajusin, että mä olisin voinut ostaa vaikka jotain kivoja vaatteita, mut en mä nyt kehtaa hikisenä sovitella tuolla mitään. Fuck. No eka mä kävin syömässä, koska mulla oli ihan hirveä nälkä. Siitä mä kiertelin kauppoja Iso-Kristiinassa ja kävin K-Marketissa ja siellä oli tosi epävireinen piano. No seuraavaksi mä lähdin sit Myllymäkeen kiertelee kauppoja. Siellä on niinku Rusta ja Robin Hoodia ja Robin Hoodia ei se ole olemassa, mut jos ois, niin se ois myöskin siellä. Sato taas kaatamalla ja mulla jäi autosta peräkontti jumiin, tai siis se ovi. Helvetti se kansaa auki. Siis what the fuck? Mulla on peräkontti jumissa. Joku varmaan kattoo, mitä hittoa täällä tapahtuu, mutta... Mä halusin tän auki, kun mä haluun noin kukat tänne. Siis täällä on tää kahva niinku... jäänyt tolleen väärään asentoon. Se pitäis saa tuolla niinku... jotain... Nyt tarvis työkaluja. No mä menen kohta ostaa niitä työkaluja kyllä. Oi! Oo! Oh, kato! Tadaa! Hyvä make-up! Kiva, kun paistaa aurinko taas vähän. Mutta täällä kyllä myös sataa vähän samaa aikaa vettä. Mut ei se haittaa. Ihana kesäsää anyway. Mä oon niin iloinen taas muuten elämästä, niin ihan sama mikä sää. Ei haittaa. Ostelin vähän kaikenlaista. Mä esittelen teille mun ostoksia ihan kohta.
Ja, mut sitä ennen, nyt muistatteko, että mä oon mustikan kerääjä hullu? Siis ihan hullu keräämään mustikoita. Ja kerään niitä taas tänä vuonna myytäväksi, joten jos asut jossain Savitaapaleella Lappeenrannassa ja mustikka kiinnostaa, niin hit me up. Ostin just mitään ämpäreitä, niin tulee ilmanen ämpäri kaupan päälle sitten. Onks täällä muuten sateenkaarta nyt jossain, kun paistaa aurinko ja just sato vettä, niin en tiedä. Joo. Mut käy kattoo, mikä meininki siellä mestöllä on. Et viimeksi oli hitoista raakileet, mut nyt voi olla, että en tiedä. Aika sateista on. Saa nähdä, miten tulee. Viime kesän, kun mä olin täällä poimien mustikoita, niin autosta loppui akku ja auto jäi sit siihen. Tää on aika kaukana keskellä, ei mitään jo! Äkkiä mestoille. Hello! Oikeesti! Oi juma! Hyvii. Voi vitsi, täällä on ihan sikana. Ja nyt jos joku tunnistaa meston, niin älä helvetissä tuu tänne keräämään. Oho, ai, se oli itikka. Koska tää on mun. Unohdetaan kaikki joka henkilö oikeudet. Tää on mun. Täällä on vaan Laura oikeudet ja viidakon laki. Nyt kun on kerran täällä päin, niin tulin tekemään sit pikavisiitin mummille. Mä en oo käynyt täällä pitkään aikaa. Tai no käytiin mun Artun kanssa hakemaan heinäseipäät täältä silloin muutamia viikkoja sitten. Sen jälkeen niin en oo kerinnyt käydä, kun oon ollut vaan töissä. Aa. Niin eikö jollain kanelillakin voi tappaa murhaisia? Mä en oo kanelia en laittanut. Joks mansikoita on tullut? Tuota, jääks tänne nyt? On niitä ollut, me ollaan nimittäin kerätty. Hetkinen. Aamulla käy tuo Raili. Joo. Susta on jo se käy. Näkyyköhän täällä sateenkaarta? Joo, saattaa tulla. No ei näy. No ei oo. Mut joo, ei mun kyllä tarvitse leipoa tänään, kun tässä on kaikkea. Nyt, ja sit saat ne munket tuolt, niin saat tuon koton syyvä nettiä. Tuolla on nyt muutama lennänne sivussa. Ihana. Parasta, kun mä oon innoissaan jostain sateenkaaresta. Niitä on kaksi, wow! Tuossa toinen ja tuossa toinen. Nätis paistaa aurinko. Ai että. Hyvät keskustelut oli taas mummin kanssa. Muun muassa siitä, että oli hirveä myrsky. Kuulemma niin kova myrsky, että hän mennäs ohkasen akkan paiskaantua tuonne kalliolle. Se oli hienosti sanottu. Haluatko miljonääriksi voisi tulla uusia jaksoja, koska Antti Holma on ihana. Mummi ei ymmärrä mustasukkaisuutta, koska siinä ei ole mitään järkeä. Ja mummi kertoo, että hän on niin onnellinen, ettei pappa koskaan ollut mustasukkainen. Että hän saattoi lauantai-ilta lähteä eri suuntiin tansseihin, eri paikkoihin. Ja sitten kun ne tuli kotiin, ne keitti yhdessä kahvit ja jutteli, että mitä kaikkea oli ollut missäkin. Oikeasti, tollaista pitää ollakin. Koska jo en henkilökohtaisesti itsekään ymmärrä mustasukkaisuutta ja mieluummin on vaan iloinen toisen puolesta, jos toinen vaikka lähtee johonkin, kun kyttäilen ja epäilen, koska se nyt ei auta mitään eikä ketään. Eihän sitä tietysti ihminen omalla epävarmuudelleen mitään voi. Ihana sateenkaari, aivan ihana sateenkaari. Mut pitää ymmärtää se, että pitää olla ihmisellä tilaa mennä ja olla sellainen kuin on. Kattokaa nyt taas, musta niin kauniita. Voi että. Sit oikeesti kun tuolla niinku, kun satoi vettä niin, ja paistui aurinko samaan aikaan, niin ne oli kuin timantteja ne kaikki vesipisarat siinä niinku ikkunassa. Ihanaa. Voi että, kesä on niin kaunis. Noni, ja pro mustikkakeräjä Lauran toinen mustikkamesta on tässä. Ja joo, on täällä. Mut paljon enemmän raakileita mitä tuolla toisella puolella. Et siellä oli kypsempiä jo, vaikka siis oli sielläkin raakileet ihan tosi paljon, mut on aika kirpeitä vielä. Pitää venaa. Viikko. Mulla on nyt jo kaksi tilausta siis tullut. Toinen on jo maksettu ja sit mummi tilas mustikoita. Ja sit varmaan pitää laittaa ilmoitus johonkin. Ja sit ei muuta kuin kovaa keräämistä vaan. Mut onneksi mä oon sairaan nopea.
No, haluatteko ostosten esittelyn? Ette varmaan, mutta väkisin teille nyt esittelette, että kannattaa painaa tää video pois, jos ette tämmöstä paskaa halua, niin ihan sama. Noniin, esitellään. No eka kyllä pakko näyttää, mummi antoi mulle jotain viinereitä, että mulla on aamukahvin kanssa sitten jotain. Kiitos mummi. Okei, ihan eka mä menin Tigeriin ihan vaan en tiedä miksi. En mä tarvinnut sieltä mitään, mutta ostin tommosia koukkuja. Sitten tämmösen pienen sydän reiittimen, millä voi tehdä paperin sydämen muotoisia reikiä. Muistakaa, että joulukorttien askartelu alkaa ihan kohta. Esim. Siihen. Sitten meni selkeä Tokmannille. Ja kohta meidän uunissa on ruoan lisäksi myös valo. Pitää mennä asentaa tää by the way ihan just. Nää oli tämmönen heräteostos, nimittäin tyhjöpusseja. En muista, onko se selostanut teille, miten paljon meillä on kaiken maailman tavaraa ja roinaa täällä, että saisi vähän jotenkin tiiviimmin noita asioita tuolla, niin tämmösiä. No sitten minimani ja ostin tietysti ämpäreitä, koska alkaa se mustikan kerääminen ihan kohta, niin pitää olla. Et ostin 2 tämmöistä 5 litran ja 20 litran. Tuolla on jo yksi, mä laitoin noi kasvit tonne. Sen jälkeen meni rustaa ja sitten ostin sieltä pelargonioita. Koska nämä maksuvat 50 senttiä kappale ja näihin tulee varmaan kohta uudet kukat, jos mä osaan hoitaa näitä oikein. Siitä ei ole kyllä mitään takuita, mutta istutan nämä kuitenkin tuohon pihalle pataa. Tuolla ruohonleikkurin takana toi rikkaruohomesta. Sitten, tää oli heräteostos. What the fuck? 3 vadelmapuskaa, joihin ei varmaan koskaan tule vadelmia, mutta tulipa tuhlattua ainakin 3 euroa per puskarahaa. Mä en tiedä vielä mihin mä istutan, mutta pitää etsiä joku mesta. No sitten. Kävin Motonetissä ja ostin talttapää ruuvimeisselin, koska tämmöstä on pitkä aikaa etsinyt ja ikinä en löyä kuin sen yhden hirveen, mikä on ihan surkea. Missä on semmonen kääntyvä kahva ja se koko ajan kääntyy silleen, että se ei edes niinku pie. Mut tässä on nyt tämmönen. Herranjestas, hylsysarja, tuumakokosia ja myös millikokosia, vaikka meillä on niitä ihan sikana, mutta minulla ei ole. Nyt on. Ja olisiko kellään mitään hyvää vinkkiä, miten mä merkkaan nää, että sit nää on mun. Ettei kukaan vahingossa omin näitä itelleen, tai hävitä, tai siirtele. Ja nyt Arttu katsoo tätä videota sen silleen, no säkin lainaat mun työkaluja, etkä laita niitä ikinä paikalleen. No laitanpas, suunnilleen melkein. Sinne päin ainakin. En mä voi muistaa, mistä mä oon ottanut. Siksi mä ostan nyt omat. Nää on mun. Saa lainata, jos tarvitset tuuma kokoja. Tässä on myös millit. Mun ekat omat työkalut, jee, on mulla myös se yksi saha, mut se on hävinnyt johonkin. Mut sahat maksaa 5 euroa. Näillä pääsee jo pitkälle. Sit oli myös yksi riskiostos. Mä en oo pitkään aikaa ostanut yhtään uutta huonekasvia, koska mulle tuli pien kammo siitä peikonlehestä, jonka ostin rustasta, koska siinä tuli niitä fucking ripsiäisiä mukana, joka levisi kaikkiin muihin kasveihin, jonka johdosta mun piti eliminoida se kasvi, myrkyttää kaikki muut kasvit, kiinaruusu meinas kärsii, rönsylinja oli ihan kuoleman partaalla. Mä en halua sellaiseen tilanteeseen enää uudestaan mun kasvien kanssa, niin mut silti jostain syystä myllykeskuksen S-Marketista menin ja ostin itselleni sitten uuden peikonlehen. Että ensimmäisenä tää ei mene muiden kasvien kanssa, vaan hän lähtee karanteeniin ja saa saman tien jotain myrkkyä niskaa. Ihan vaan siltä varoilta, jos tässä on jotain loisia. Semmosta. Kävin tuosta uunilamppua laittamaan, niin nyt mä huomasin, että tuoltakin on palannut lamppu. Fuck, pitää ottaa sieltäkin irti toi palannut. Onko muuten ainut, joka on luullut, että tässä uunissa kun on tää kuva, niin mä oon luullut, että tää on tyyliin joku, että toi lamppu lämmittää. Vaikka oikeesti tän kun laittaa, niin tää on vaan toi valo päällä. Sitten mä oon niinku ihmetellyt, että minkä ruoan laittamiseen niinku tämmöstä tarttee. Pelkkää valoa, herranjestas. Ei minkään. Ok, tää vanha valo oli vapaan tuolla mun laukus ihan keskenään ja hän on nyt rikki. Ja nää sirpaleet on täällä. Siis mä etin tätä ton valon kupua, minkä mä jostain syystä otin myöskin mukaan. Mä voin näyttää, mitä kaikkea muuta tuolla mun laukus on. Et millaista määrää roinaa mä kannan mukana. En tiedä miksi, koska kaikkea pitää vaan olla. Avaimet, meikkipussi, 2 erilaista deodoranttia. Tää tuoksuu paremmalle. Naamarasva, mittanauha, kynä. Näköjään siellä oli myös puhtaat sukat. 2 hiusharjaa, lusikka, laturi, rahapussi, hajuvesi,
mattopuukko, tää mun vihko, mihin mä tein ihme listoja, 2 ponnaria, aurinkolasit, mun vanhat silmälasit, tyhjä lääkepurkki, pelikortit, 2 sytkäriä, tulitikut ja kameran akku. Joo, en mä tiedä mihin mä tartten kaikkea tätä, mutta tämmöstä mulla on mukaan. Siis täällä oikeastaan pitäisi olla vielä semmonen pienempi kassi, että jos ei halua tätä kaikkea määrää roinaa kantaa mukaan, niin sit vois niinku ottaa esimerkiksi vaikka vaan rahapussin, aurinkolasit ja mitä muuta täältä nyt vois tarpeellista tarvii, puhelimen laturin. Et jos ei välttämättä halua kantaa niinku mukaan esim. 2 sytkäriä, tulitikkuja, mattopuukkoa ja mittanauhaa, niin ne vois jättää täällä toiseen kassiin. Juju. Tidii. Nyt näkee kuin likainen tää on, vaikka mä vasta pesin tän. Siis vitsi, että iskä ja Arttu varmaan yllättyy seuraavaksi, paistaa niitä pakastepitsoja täällä. Et siellä onkin valo. Okei, kello on melkein 12. Mun pitäisi syödä iltapalaa ja mennä suihkuun ja sit nukkumaan. Siis mä taas jotenkin ajattelin, että no mä tuun kotiin vielä ja mä siivoon ja laitan pyykkejä ja viikkaan noi vaatteet ja teen asioita, mutta mä oon koko päivän menossa, niin ehkä mä en tee enää mitään. Saan noi kukkien istutukset sun muut jää huomiselle. Tai jollekin päivälle seuraava video. No tää oli tämmöstä elämää tänään. Laittakaa kommenttiin, jos tulee jotain mieleen tai jotain sanomista johonkin. Tilatkaa kanava, jos et oo vielä tilannut. Ja tykkää videosta ja niin. Okei. Okay. Ensi videossa ehkä istutetaan kukkia ja tehdään pihahommia tai jotain, en tiedä, saa nähdä. Ja sit toivottavasti sen jälkeen vene on jo järvessä ja saatte hirveästi kaikkea veneilyjuttuja. Ei mun muuta. Moikka! Mä en jaksa mennä suihkumaan, niin väsynyt. Siis mä oon niin väsynyt, että mä en jaksa mennä nukkumaan.